niin, tässä sitten on tää tämmönen vasen jalka. Kuten näkyy, niin sillä on päässyt käymään suunnilleen hieman yli parisen viikkoa sitten niin vähän hassusti. Ja siinä on sitten sillat. Koska siinä näkyy suunnilleen se jalkapohja. Ainakin luulisin niin. Mut joo. Hitto kun toi peukalokin. Tässä on niin vilahtaa tuossa kuvassa. Mutta juu, eli tässä nyt on sillä, että tää on alkanut nyt parantua. Ja tosiaan, miten tälle pääsi käymään, niin tuossa oli toisasteen palovammat noissa joka ikisessä varpassa. Ja sitten oli yksi toisasteen palovammaa lisää, niin tuo iso varpaa vieressä ihan. Ei kuitenkaan isossa varpassa, vaan sanotaan nyt jossain tässä tuossa kohdin täällä jalkapohjassa. Ei ne oli päässyt aika vittumaiseen paikkaan syntymään ja sitten netistä tunnistin ne kuvausohjeiden avulla, niin siis symbolisesti kuvausohjeiden, eli kuvausohjeiden avulla, niin että kyseessä on toisen asteen palovammat ja mistä ne syntyy, niin se oli tuon tapainen lämpöpatteri tapahtuma hetkellä. Lämpöpatteri oli niin semmonen hyvin kuuma ja lämpöpatteri nyt oli samanlainen kuin tämä tässä, mutta tapahtui tuossa minun huoneessa se kyseinen epilepsia kohtaus. Joo, eli kumminkin nykyisin täällä on siis paljon parempi ollut toi kävely. Eli kävely on sujunut tätä nykyään paljon paremmin. Sitten täällä nyt on ainakin toistaiseksi niin päivittäin toi semmonen yksi kotihoito. En käynyt tämän jalan takia tuolta Jämsän sairaalasta ilmoitettiin sitten, että on tämmönen kyseessä tämän toisen asteen palovamma näissä varpaissa. Ja milloin tämä nyt sattui tosiaan tämä keskiviikko, se oli no hemmetti. Tossa 16. päivä noin kello 22.30 ja kesto 2-3 minuuttia arviolta. Näin oikein itse osaa sitä kestoa arvioidaan sitä epilepsia kohtauksen kesto, mutta se oli siis semmoinen iso kohtaus, rangmalla kohtaus tai joku sen tapainen. Ja mitä nyt tulee itse kohtaukseen, niin mä tosiaan sitten kun tulin tajuihin, niin oli lattia.
lattialla semmosessa niinku, minä olin niinku kylkiasennossa ainakin osittain. Ja minun oli siinä vaikea vähän ensin hahmottaa, että missä helekkarissa minä nyt oikeastaan olen. No, kun sitten sillä toisella kädellä huomasi, että hiiri roikkuu siitä pöydän kulmalta, niin tajusi olevani lattialla ja sitten huomasi, että ihan minun vieressäni on toi, noin toi pelituoli. Pelituoli oli siinä kumollaan siinä. Kuitenkin ehjä. Toisin sanoen sitä oli mahdollista yhä käyttää. Joo, tosiaan niin. Olin jo aikaisemmin ne palorakkulassoiset hyvin pahat ja toisen asteen palovammat syntyi tosiaan tuosta lämpöpatterista. Semmosia toisen asteen palovammoja en totta vitussa toivo kellekään. Ei ne nimittäin mitään mukavia eikä semmosia kenenkään tarvitsee saada. Ei missään muodossa semmosia. Tää nyt on tällai. Tässä on tästä sireharso. Sitten on tuolla semmonen himutyyny. Laittoivat tänään. Ja sitten tuossa on päällä putkiharso, mikä niinku vähän auttaa pitää noita tuommoisia sieharsoja. Ja tuossa olevaa ainakin tota yhtä imutyynyä tyynyä, niin sitten paikallaan. Putkiharso on tuosta tuollain teipattu, niin se ei ainakaan pääsee purkautun sillä mitenkään. Siinähän se tässä on tässä toisessakin jalassa toki on vähän semmoista, että siinä on myös tälle toiselle jalalle käynyt vähän huonosti. No, missäkö mielessä huonosti, niin tässä oli tää iso varvas, niin se oli tuosta yläpuolelta sillai hyvin ruman näköinen. Eli iso varvas oli toisissa aika lailla päin viittua, ei siinä ollut palovammaa, mutta siinä oli sillä, että se oli niinku se nahka siitä lähtenyt sillä irti yhdeltä alueelta tästä ison varpaan yläpuolelta, jostain tästä. Siinä on nyt semmoinen jonkin sorti hopeinen antibakteerinen semmoinen himutyyny laitettuna. Ja sitten niin, mitä nyt tulee vielä, niin mä vähän arvelisin, että toi tää oikein jala iso vatavas, niin se oli semmoseen terävään tommoseen valkoiseen pöydän kulman niin hankautunut sen kohtauksen aikana ja siinä oli mennyt se iso varpaan iho tosta yhdestä kohtaa päin vittua. Mutta ihan tämmöstä. Kannattaa siitä ottaa huomioon, että minulla on itsellä tapana kiroilla. Mutta
en tietenkään suosittele kiroilua kellekään. Mutta sanotaan nyt näin, että jokainen henkilö, niin, siis jokainen ihminen on niin yksilöllinen. Osa kiroilee, osa taas ei. Tossa se vähän näkyykin toi, mitä tohon on laitettu joskus aiemmin. Mä koitan saa sitä tossa. Mä tota sukkaa nyt ota tosta pois, mutta se on kuitenkin, siellä on semmonen käteen laitettuna tohon ja tuolla ison varpaan kohdalla se antibakteerinen hopeetyyny. No, se on se hopeetyyny, se on hyvin hintavaa. En muista semmoisen tarkkaa sitä hintaa, mutta jo pelkästään yksi semmoinen hopeetyyny, mitä apteekista saa, on erittäin kallis. Mut joo, tässä nyt liene oli kaikki olennainen. Että sanotaan nyt näin, että kiitän katselusta. Ja tosiaan en toivo mitään tämmöstä käärettä jalkaan kellekään. Että tämmöstä.